Mekaaninen susi metsässä vain yksin jolkuttaa, kun ilta yöksi vaihtuu, aurinkoinen painuu puiden taajo. Metsästäjäkin konttiin sattuvan nurkkaan viskaa lapset. Lattialla häri vaimo keittiössä tiskaa metsäs. Täjä näkee televisiosta, susi juoksee horisontintaa, mut huomenna he yrittävät uudestaan. Keskipäivä on nyt, tuorein voimin metsästäjä liikkuu. Suuden saa hän kiikarinsa nopeammin, sukset suihkii. Äänestämässä hän kävi, vaalit voitettava on sen. Tietää metsästäjäkin, hän suunnistaa jo koilliseen. Mut mekaaninen susi juoksee kohti, nyt se epäkunto on mennyt, on jo metsästäjän kurkkuun tarrautuu. Kyseessä oli kokeellinen niin sanottu avant-garde-teos. Ja koska yleisöllä näyttää olevan korvaa näille progressiivisimmillekin biiseille, en malta olla soittamatta edelliseltä albumilta. Tämä oli nimittäin levyltä Kari Kolmas. Ja edellinen levy Vedestä nousee kasvi piti sisällään myöskin vähän samansuuntaisen, ainakin musiikillisesti, samanlaisia polkuja poluilla liikkuvan biisin nimeltä Missä puisto loppuu.